is not lost. Se vaan odotella. Anne. Otakos. On se tosissas. Roar! Better than expected. No milk. Semi sad. Okei, kyllä tää menee. Sitten kiitos meitä kuin perse. Pitäisikö ottaa tää? No mun hipoille ei oteta. No voi vähän arppia tarjoa. No niin. Still good, still good. Sekunti ulti. Roar! No niin, mä sanon siis vielä mennä. All according to my plan. Yeah, this is how we planned.